viimeiseen otteluun. Popovic alaspäin pallo Kreidelille ja pitkällä pallolla Jake Jerseyä mahdollisesti tavoitellaan. Kreidelin avaus jää vähän vajaaksi. Ehkä Kreidelin jalka on sitten sellainen, joka on tie tähti. Sinne pelataan hienosti Tuomiselle. Tuomisen paikka, Tuomisen laukaus. Siitä pääsee vielä yrittämään uudestaan ja pallo maaliin! Pallo maaliin! Eliton Junior tekee ja kupsaa ottelulle toivomansa alun. Brasilialaisvahvistus Eliton Junior! Mä itse asiassa katsoin jo tuossa ennen kuin vapari lähti, että siinä tyhjennettiin tuo etualue silleen, että siinä oli selvästi mahdollisuus tuolle Tuomisen juoksulle ja se tehtiin. Siinä oli ensimmäinen paikka laukoa jo Tuomisella. Ei huono laukaus, se olisi mennyt itse asiassa varmaan vähän ohi, pallo jää elämään. Ja sieltä loistava tulo toisesta aallosta tilanteeseen ja riittävä matala laukaus, ei täydellinen, mutta riittävä pienellä kimmokkeella sisään. Ja tässä nyt nähdään sitä, jos erikoistilanteet eivät Kupsilta ole olleet erityisen hyviä tällä kaudella, niin nyt oli. Pystyy käyttämään kannelupuolustajia vastaan kroppaansa, mutta ei riittävän hyvin, jää kentäpintaan makaamaan. Nyt on HJK:lla vastaiskupaikka, Keskinen. Kannelupuolustus myös hyökkäyksessä mukana, Radulovic tekee oman liikkeensä. Sinne tulee Soiri, maali on ottaa kyllä! Ja Pyry Soiri puttaa varmasti pallon verkkoon. Mitä tehoja kaivattiin Soirilta? Ja nyt tulee huippu tärkeää paikkaa. 1-1 tasoitus Töölön jalkapallostadion juhliin. Mielenkiintoinen tilanne, Popovic jää kentän pitää makaamaan. Kiikun kaakun vapari ei tule, HJK pääsee hyökkään vastaan, Keskinen pelaa. Hämäläisen, vai kuka oli keskitti, kuitenkin Radulovic teki ensimmäisen loistavan liikkeen maalilla. Ja hänelle olisi periaatteessa pystynyt pelaamaan jo maata pitkin tuohon takaviistoon. Tilanne meni hänen osaltaan ohi, mutta Pyry Soiri tulee toisesta alosta hienosti ja ottaa Kreidelin nyrkkeilystä. Vähän pompuillakin haltuu, mutta viimeistely itsessään on hyvin rauhallinen. Niin, siinä oli oikeastaan Pyry Soirille hyvä paikka. Se pallo tulee vähän pomppivana. Siinä ei ollut aikaa miettiä, pohtia, vaan nyt vain pallo pussia. Silloin kun hommaa ei joudu miettimään ja ajattelemaan, niin Pyry Soiri osuu. Kyllä, kyllä. Siinä Honkavaaran ensimmäinen tuplavaihto. Liton Juniorin rajaheitto tulee ja Saarinen! Saarinen! Ensimmäinen kosketus! Kultainen kosketus Kupsin kannalta! HJK kannattajapäädyssä! Savut palaavat vielä, mutta Kups siirtyy takaisin johtoon. Ja nyt olemme taas lähtöasetelmissa. Kaksi maalia tarvitaan! Aika moista. Peli ei olekaan vielä ihan selvä. Ja tässä oli jo ilmas äskönen kulma ja Popovicin laukaus. Pientä painetta kupsaa ja tilanne nyt täysin eri. Puoli tuntia jäljellä. Kaksi maalia tarvitaan. Jos Kups sattuu saamaan tässä lähiaikoina vielä yhden, niin herra jestas, mikä ottelu meillä on edessä. Ja miten hieno tämä Saarisen viimeistely. Mies on ollut melkein ahtojäässä jo pidemmän aikaa, mutta nyt vaihdosta kentälle. Se on eri asia, mikä on HJK:n odotusarvo. Mutta se, mitä HJK on esittänyt suhteessa muihin, HJK on ollut tämän kauden paras joukkue. Vielä tulee heitto Kupsille. Kreidel heittämään. Löytyisikö sieltä vielä yksi viritelmä? Heitto tulee sinne Hetemäen päähän. Peltola puskee palloa eteenpäin. Nyt on maali tyhjillään. Antvi katkoo. Rogic purkaa. Ja sieltäkö tulee loppuvihellys? Onko se nyt loppuvihellys vai ei? Ilmeisesti se on loppuvihellys. Pelaatkin vähän epätietoisia. Ja sen jälkeen HJK kannattaa päädystä lähtee porukka kentälle, kuten Vaasassa konsanaan. Joten Pitch Invasion tapahtuu myös Helsingissä, jos se tapahtui Vaasassa. Oliver Reitola lähti nopeasti kentän laidalle. HJK on Suomen mestari vuosimallia 2023. 33. Suomen mestaruus, neljäs perättäinen, kolme kertaa putkeen. Europelien lohkovaiheessa HJK rakentaa tällä hetkellä vankkaa dynastiaa. On noja. Tää se, missä pitää morata. Miro Tenho herättelee siellä jo klubi päätyä juhliin. Ja
lauantai-ilta ja Suomen mestaruus varmistuu 4. peräkkäinen. Suomen mestaruus OJK:lle 33. kaikkeen kaikkiaan. OJK on jälleen Suomen mestari. Nyt vuosimallia 2023. Se oli tämän kauden paras joukkue. KuPSin kanssa päätyy tasapisteeseen, mutta maalierolla se mestaruus tulee. Ja Matti Peltolakin säikäntää jo, että HuPSista meinaa keikahtaa. Pytty sinne pelaajien päiden päälle. Jukka Raitala ei tänään pelannut, mutta siitä huolimatta vanha herrakin jaksaa varmasti juhlia. Joo, jatketaan hetki täältä studion puolelta. Iloisia tunnelmia siellä pokaalin ympärillä sinivalkoraitapaitojen keskuudessa. Mitäs Seba ja Ato, torstaina Frankfurtissa peli, ehtiikö tässä klubi tai pystyykö juhlia? Sehän riippuu tietenkin vähän, se on yksilöllistä myöskin, että miten niistä selvitään niistä juhlista, mutta mun mielestä ehdottomasti pitää juhlia, että sehän antaa parhaimmillaan hyvän momentumin sitten seuraavaan, ja onhan nämä harvinaisia tällaiset illat, että totta kai. Ja kun katsoo tuota päävalmentajan haastattelua, niin mä veikkaan, että hänkin tätä mestaruutta jollain tapaa tänään juhlistaa, niin kuuluukin, ja varmasti koko joukkue yhdessä saa viettää ikimuistoisen illan. Kyllä varmasti.